Tosiaan tervetuloa tähän järjestyksessä nyt toiseen yhteiseen SIMHE-webinaariin, jossa meillä tänään sitten teemana on korkeakoulutuksen valmentavat koulutukset erityisesti, mutta myös me tällä tilaisuudella halutaan jakaa yleisemminkin vaan tietoa tästä maahanmuuton vastuukorkeakoulutoiminnasta eli SIMHE-toiminnasta. Ja lähdetään tässä ohjelmassa liikkeelle tästä toiminnan esittelystä ja sitten toisessa osassa siirrytään enemmän käsittelemään niitä valmentavia koulutuksia. Ihan teille, kenelle tämä aihepiiri ei vielä ole kovin tuttu, niin voin sanoa sen, että me puhutaan tässä paljon SIMHE kirjainlyhennelmästä ja sillä siis tarkoitetaan Supporting Immigrants in Higher Education. Niistä sanoista tulee se kirjainyhdistelmä ja se on meillä Suomessa nyt viime vuosina vakiintunut käsitteeksi, jolla me oikeastaan tarkoitetaan sellaisia korkeakoulujen palveluita, joiden avulla korkeakoulut pyrkii sujuvoittamaan etenkin korkeasti koulutettujen maahanmuuttajien ja laajemminkin ulkomaalaistaustaisten henkilöiden aiemmin hankitun osaamisen tunnistamista ja tunnustamista ja sitten korkeakoulutukseen ohjautumista ja ihan korkeakoulutuksen suorittamista ja toki myös sitten työllistymistä suomalaisille työmarkkinoille. Mun nimi on Maija Eräs ja työskentelen täällä Opetushallituksessa kansainvälisen korkeakouluyhteistyön yksikön päällikkönä. Meillä Opetushallituksella on sellainen mukava rooli tässä SIMHE-toiminnassa, että me pyritään meidän toiminnalla tukemaan korkeakoulujen yhteistyötä, SIMHE-korkeakoulujen yhteistyötä ja koordinoidaan sitä ja meillä on tämmöinen meidän ministeriön, muiden sidosryhmien ja etenkin sitten korkeakoulujen yhteinen SIMHE-yhteistyöryhmä, jonka puheenjohtajana toimin ja siinä ominaisuudessa sitten availen myös tätä tämän päivän webinaaria. Ja tässä sitten keskeisenä henkilönä tämän tilaisuudenkin toteutuksessa ja muutenkin on mun kollega Sini Piippo, johon tutustutte sitten myöhemmin tässä tilaisuudessa. Niin kiitos paljon Sinille ja myöskin Jasmin Mäelle, joka on tässä meidän toteutuksessa mukana. Keskeinen ulottuvuus meidän tämän päivän webinaarissa on se, että me kuullaan ja jaetaan kokemuksia korkeakoulujen osalta ja kiitokset vaan kaikille korkeakouluille, ketkä olette tämän tilaisuuden toteutuksessa mukana. Meillä on monta SIMHE-ohjaajaa eri puolilta, ketkä kohta pääsette ääneen sit kertomaan omista hyvistä käytänteistä ja omasta toiminnasta. Tällä hetkellä meillä Suomessa on yhteensä 10 SIMHE-korkeakoulua, jotka kehittää tätä SIMHE-palvelutoimintaa ja sitten meillä on kuitenkin samaan aikaan myös yhteisenä tavoitteena ja tehtävänä se, että me levitetään näitä kehitettyjä hyviä käytänteitä koko korkeakoulukentälle ja tuetaan näiden meidän yhteisten tavoitteiden suuntaista toimintaa ihan koko Suomessa ja on ajateltu, että nämä webinaarit on siinä keskeinen työkalu, niin siinä mielessä on kiva nähdä, että tässäkin tilaisuudessa osallistujina on myös muita kuin SIMHE-korkeakoulujen väkeä, että saadaan sitten myös muihin korkeakouluihin jaettua sitä hedelmiä siitä työstä, mitä viime vuosina on nimenomaan näissä SIMHE-korkeakouluissa tehty. Tällä viikolla on ollut monien meidän työn kannalta keskeinen tärkeä hetki, kun on julkistettu uusi kansallinen korkeakoulutuksen ja tutkimuksen kansainvälisyysvisio, joka sitten tästä eteenpäin varmaan ohjaa meidän kaikkien korkeakoulutuksen parissa toimivien työtä. Siinä visiossa nostetaan esiin 5 keskeistä teemaa, jotka tällä hetkellä Suomessa nähdään kansainvälisyyden edistämisessä tärkeinä. Ja ilo on todeta se, että yksi näistä 5 teemasta on otsikoltaan vastuullinen ja vastaanottava Suomi. Ja tämän vastaanottavuuden näkökulmasta varmasti nyt sitten tämä meidän SIMHE-toiminta, korkeakoulujen SIMHE-toiminnat on ihan keskeisessä roolissa. Ja tuossa me kokoonnuttiin korkeakoulujen KV-palveluissa ja kansainvälisyyden parissa työskentelevien kollegojen kanssa alkuviikosta Ouluun tämmöisille vuosittaisille KV-päiville ja siellä kun oli äänestys siitä, että mikä on tässä uudessa visiossa se tärkein, merkittävin sisältö ja ulottuvuus, niin tämä
vastaanottava ja vastuullinen Suomi sai siellä ihan selkeästi eniten ääniä. Eli tämä on tosi tärkeä teema varmasti kaikille korkeakouluille ja korkeakoulutuksen parissa toimiville. Ja siinä mielessä on ilo tänäkin aamuna sitten tähän teemaan tarkemmin perehtyä ja jatkaa keskustelua sen osalta. Mennään tässä ohjelmassa nyt sillä tavalla eteenpäin, että me ollaan tuossa viime vuoden lopussa tuotettu semmoinen ihan esittelyvideo Simhe-korkeakouluista ja Simhe-toiminnasta ja seuraavaksi ajateltiin näyttää se nyt sitten tähän tilaisuuden alkuun taustottamaan sitä vähän, että mistä tässä Simhe-työssä tosiaankin on kyse. Joo, ja siellä chatissa jo vähän olikin kysymystä, että mistä löytyy uusi visio ja kiitos jakamisesta, sekin ehti jo siellä tapahtua. Nyt oikeastaan haluaisinkin lämpimästi toivottaa tervetulleeksi ja ääneen päästää meidän varsinaiset ensimmäiset puheenvuoronpitäjät, eli meillä on pitkään Simhe-työtä Karelia ammattikorkeakoulussa tehnyt projektipäällikkö ja Simhe-ohjaaja Hannele Niskanen ja yhtä lailla sitten tämän työn konkari Turun yliopistosta Seppo Piiparinen. Ja ennen kuin päästän Hannele sinut ääneen, niin totean vielä sen, että tässä tilaisuudessa osallistuminen yleisön näkökulmasta lähinnä tosiaan tapahtuu chattia hyödyntämällä. Ja me tallennetaan tämä webinaari ja sitten se tulee tuonne meidän verkkosivuille sitten katsottavaksi kyllä jälkikäteen ja myös sitten kollegoille jaettavaksi ja korkeakouluissa eteenpäin viestittäväksi, jos niin haluatte tehdä. Mutta että hyvää webinaaria kaikille ja melkeinpä tässä sitten sanon, että Hannele, ole hyvä. Kiitos ja huomenta kaikille. Tosiaan tältä Joensuusta Karelia ammattikorkeakoulusta. Ja lyhyesti kuvaan tässä, mitä se Simhe-toiminta meillä Kareliassa on ollut. Saisinko seuraavan diaan? Kiitos. Joo, eli Simhe-toiminta Karelia ammattikorkeakoulussa, niin voidaan sanoa käsittävän koulutuksia ja hankkeita ja palveluita, joiden kohderyhmänä on korkeasti koulutetut maahanmuuttaneet, joiden koulutus on suoritettu heidän kotimaassaan, eivätkä he tällä hetkellä ole minkään korkeakoulun opiskelijoita. Tuossa oikealla kuvassa niin on vähän kuvattu niitä palveluita ja koulutuksia, mitä
voi katsoa, että meillä tälle kohderyhmälle on. Noilla koulutuksilla ja palveluilla on kaikilla vähän eri rahoituslähde, mutta kuitenkin kohderyhmä on se yhdistävä tekijä, eli nämä ulkomaalaistaustaiset, joilla on akateeminen tausta ja etsivät sitä urapolkuaan Suomessa. Ja tosiaan keskeisenä palveluna tälle SIMHE-toiminnalle on tämä SIMHE-ohjauspalvelu nimenomaan. Ja tavoitteena ohjaukselle on sen oman urapolun löytäminen oman koulutustason työtehtäviin. Näillä ohjattavilla on sieltä kotimaasta hyvin erilaiset koulutustaustat ja pyritään auttamaan heitä sitten syventymään paremmin tähän suomalaisen korkeakoulujärjestelmään ja mitä se heidän koulutus tarkoittaa täällä Suomessa. Ja me aloitettiin tosiaan tuossa 2017, silloin kun nämä 6 korkeakoulua aloitti tämän maahanmuuttotyön vastuukorkeakoulutoiminnan, ja tähän asti meillä on sitten ollut tässä ohjauspalvelussa yli 500 asiakasta. Ja Kareliassa ohjaajia on pääasiassa ollut yksi, eli minä, lukuun ottamatta semmoista 1,5 vuoden jaksoa, jolloin mulla oli työkaveri ja mulla on itselläni sellainen työnkuva, että puolet ajasta olen SIMHE-ohjauksen parissa ja sitten toinen puoli on hanketoiminta, ja nämä hankkeetkin sitten liittyy kyllä tähän samaan kohderyhmän maahanmuuttotyöhön, että sikäli olen koko päivätoimisesti ollut maahanmuuttotyön asiantuntijana. Ja Karelia on siis yksi näistä SIMHE maahanmuuttotyön vastuukorkeakoulusta, jotka saamme tätä strategista rahaa tähän SIMHE-toimintaan. Tuossa kuvassa oikealla on kuvattu sitä, että olennaista tällä SIMHE-toiminnalle on tämä verkostomainen yhteistyö. Että SIMHE-ohjaaja ei toimi yksin, koska nämä ohjattavathan saavat sitä apua ja tukea myös muilta kuin meiltä, joten on erittäin tärkeää toimia yhdessä muiden toimijoiden kanssa. Ja myöskin sitten tämä SIMHE-toiminta on tavallaan toiminut semmoisena ikkunana näille SIMHE-vastuukorkeakoululle tähän maahanmuuttotyöhön yleensäkin. Eli me olemme hyvin aktiivisesti toimineet myöskin tämmöisenä vaikuttajina valtakunnallisestikin. Olemme erilaisissa työryhmissä ja puhumassa ja esittelemässä näiden korkeasti koulutettujen maahanmuuttaneiden haasteita ja auttamassa heitä sitten integroitumaan tänne Suomeen. Mutta oikeastaan tässä tämä minun kuvaus SIMHE Kareliasta, ja annankin nyt puheenvuoron sitten Sepolle Turkuun. Hyvä, kiitos Hannele. Ei ihan Turkuun, vähän Turun liepeille, mutta Turun yliopistosta joka tapauksessa puhutaan. Tosiaan, niin kuin esiteltiinkin, olen Seppo Piiparinen ja tietynlainen SIMHE-konkari on vuodesta 2017 tehnyt SIMHE-työtä. Ja tässä mun puheenvuorossani tuon esille tämän Turun yliopiston SIMHE-palvelujen kokonaisuuden, mutta mä oikeastaan haluan myös vähän niin kuin sitä omaa kokemusta tuoda tähän ja peilata asioita siihen. Ja oikeastaan tässä on nyt ollut hyvät pohjustukset tuolta Maijan ja Hannelen puheenvuoroista. Et en enää niin kuin tuo niitä tiettyjä faktoja, mikä tähän SIMHE-työhön kuuluu. Mä oon jakanut oikeastaan tämän 4 tämmöiseen erilliseen osioon tämän mun puheenvuoroni ja nämä ei ole mitään erillisiä juttuja, vaan kovin läheisesti toisiinsa liittyviä, mutta helpommin ehkä tehdä esitys. Tosiaan kohderyhmä, tässä on puhuttu korkeakoulutetut, korkeakoulukelpoiset maahanmuuttajat, mutta mä oikeastaan haluan tuoda tähän vähän sitä, missä tilanteessa nämä ihmiset mun näkökulmasta tai kokemuksen mukaan ovat. Useat on työttömiä tai työttömyysuhan alaisena. Tällainen esimerkiksi korkeakoulussa työskentelee monet lyhytaikaisissa työsuhteissa. Sitten on ihmisiä, jotka tekee töitä. Ne on tehnyt jo pitkäänkin
töitä Suomessa, mutta täysin omaa koulutusta tai ammattia vastaamattomissa töissä. Meillä valmistuu KV-maisteriohjelmista opiskelijoita, maisteriohjelman loppuvaiheen opiskelijoita, jotka on yhteydessä, pohtii omaa tilannetta, mitä Suomi tarjoaa heille, millaisia vaihtoehtoja jäädä Suomeen tai muuttaa pois, tai tämän tyyppisiä kysymyksiä. Oikeastaan viime vuosina on tullut pikkasen lisää koko ajan, ja myös tohtorikoulutettavat. Mä tähän on kirjannut, että mun mielestä SIMHE on kyllä hyvin löydetty. Että ne ohjattavat, jotka munkin kanssa on ollut, niin mun mielestä kaikki on niin kuin tullut ihan oikeaan paikkaan. Että heillä on just näitä asioita, minkä takia SIMHE on olemassa. Ja toisaalta liittyy tuohon verkostoitumiseen, että myös SIMHE on hyvin löytänyt kohderyhmänsä. Että viittaan lähinnä tuohon verkostoitumiseen, josta hetken päästä sanon muutaman sanan tarkemmin. No meidän toimintamuodoista, niin kuin Hannelekin toi esiin, SIMHEssä on kovin vahva koulutus- ja uraohjaus. Se on meillä, niin kuin Karjalassakin on ollut. Siinä alkuun oikeastaan pelkästäänkin oltiin koulutus- ja uraohjauksen, ohjattiin ihmisiä uralla koulutusasioissa eteenpäin. Pari vuotta sitten me saatiin lisäresursseja ja tuotu tällaista suomen kielen, me puhutaan suomen kieliklinikasta, jossa meillä on ihan pienryhmäopetusta, mutta vahvasti myös tällaista yksilöllistä tukea, kertaluontaista ohjausta. Kieli-ykitestien valmennus ykitesteihin, kielitutkintovalmennus, lyhytkurssia siihen. Sen lisäksi me ollaan vähän tuotu tätä, mikä jokaisella tietysti on siellä tavoitteena, eli työpaikka, ammatti- ja koulutusta vastaavan työpaikan löytäminen. Me tuetaan työnhakukoulutuksen kautta. Ja sitten aika sellainen spesifi juttu, hammaslääkärit, jotka valmistautuu pätevöitymiskuulusteluihin. Meillä on järjestetään tukea heille. Verkostoitumista ei sitä voi oikeastaan liikaa painottaa, että mun mielestä se on SIMHE-toiminnassa aivan keskeinen. Se, että mä tuon ensiksi meidän oman Turun yliopiston oman SIMHE-tiimin. Meillä on koulutus- ja uraohjaajia, meillä on kielten opettajien hyvä tiimi, jossa me tunnemme toisemme, me tunnemme toistemme osaamisen, joka kerta voi kysellä toiselta ja käydään palavereita ja tietynlainen, mä näen sen myös semmoisena työnohjauksellisena juttuna tämän oman tiimin, jonka kanssa tehdään töitä. Sen lisäksi meillä on myös tämä valtakunnallinen SIMHE-ohjaajien verkosto, tietynlainen sama ajatus. Sitä kautta saadaan tietoa, mitä tapahtuu toisissa korkeakouluissa, voidaan ohjata meidän ohjattavia sinne ja niin edelleen. Verkostoitumisen on tietysti tärkeät korkeakouluyhteisöt. Toki niin meidän tapauksessa Turun yliopisto on tietysti keskeinen, mutta myös muut. Toki niin Lounais-Suomen, esimerkiksi Turun ammattikorkeakoulu on tietysti meille tärkeä. Me laajennetaan varmaan tuonne Satakunnan suuntaan. Meillä on aloitteita siihen, saa nähdä minkälainen yhteistyö me saadaan siihen kehitettyä. Ja sitten korona-aika on meidän asiakas tai ohjattavat tulee ympäri valtakuntaa. Se myös niin kuin muuttaa sitä ehkä tilannetta jonkin verran siihen, että pitää verkostoitua korkeakoulujen KV-toimijoiden, hakijapalveluiden, tiedekuntien oppiaineiden ihmisten kanssa. Sitten on viranomaisyhteistyö, viittaan ensisijaisesti hallintoon ja esimerkiksi Turun kaupungin maahanmuuttajaosaamiskeskus. Me teemme ihan säännöllistä hyvää yhteistyötä heidän kanssa. Verkostossa on tärkeässä osassa hankkeet, niin kuin tiedämme, niin maahanmuuttotyötä tehdään paljon hankkeiden kautta. Hankkeiden kautta ohjautuu meille ihmisiä koulutuksiin ja ohjauksiin. Ja toisaalta myös me ohjaajat saadaan hankkeesta osaamista ja tietoa. Että se on molemminpuolinen
etu olla mukana hankkeissa ja hankemaailmassa. Oikeastaan sama liittyy tähän monikulttuurisiin yhdistyksiin. Muutama sana tulevaisuudesta ja mä näen, että Simhe on tämän Simhe-historia on osoittanut, että Simhellä on paikkansa ja se on tarpeellinen palvelu. Ja kun seuraa yhteiskunnallista keskustelua ja maailman tapahtumia, niin ei voi tulla muuhun johtopäätökseen, että tämän tyyppistä palvelua jatkossa varmasti tarvitaan aina vaan enemmän. Meillä on resursseja, mutta niin kuin sanoin, niin tarve kasvaa koko ajan. Niin resursseja tarvitaan sekä ohjaukseen, kieltenopetukseen, valmentaviin koulutuksiin. Niin tiedän kyllä, että moni muukin kaipaa lisää resursseja, mutta tässä on kuitenkin meillä hyvä näyttö siitä, että resurssit tulee tarpeeseen. Mitä mä itse pohdin, niin kuin vaikka ihan henkilökohtaisenkin näkökulman kautta, niin itse olen tehnyt työuran oppilaitoksissa koulutusmaailman kanssa, koulutusmaailmassa, että voi sanoa, että on koulutuksen asiantuntija. Ja kun tässä Simhe-työssä kuitenkin se työllistyminen on myös se juttu, minkä takia tätä työtä tehdään, niin olen miettinyt, että tämä työllistymisnäkökulma on varmaan hyvä kasvattaa. Se liittyy tämmöisen suomalaisen työmarkkinatietouden lisääntyminen ja työelämäkontaktien lisääminen oikeastaan joka taholla. Toki työelämäkontaktit on helpompi jossain koulutuksissa pitää yhteyttä. Myös ohjaajat tarvitsevat työelämäkontakteja, jotta tietää, minkä tyyppistä osaamista työelämä tänä päivänä tarvitsee. Ja ihan lopuksi, että niin kuin oikeastaan voisi kiteyttää, kun toiminta on hyvä ja tuloksellista ja tarpeellista, niin toiminnan vakiinnuttaminen on tärkeää. Kiitoksia. Kiitos Seppo ja Hannele ja tosiaan Sini-Piippo Opetushallituksesta tervehdys minunkin puolesta. Oikeastaan tässä voisin Sepolle ja Hannelelle vielä näistä hyvien alustusten pohjalta vielä esittää muutaman kysymyksen. Ja sitten kannustaisin osallistujia linjoilla kirjoittamaan chattiin kysymykset. Meillä on ihan runsaasti aikaa tässä osiossa nyt sitten keskustella ihan näistä Simhe-palveluista ja mitä kaikkea niihin kuuluu, niin kirjoittakaa ihmeessä niitä kysymyksiä, niin nostetaan niitä sitten tähän keskusteluun kohta. Mutta oikeastaan ensimmäisenä kysyisin Hannelelta ja Sepolta, että tässä on pyritty tiivistämään, että mistä Simhessä on kyse. Ja jos ajatellaan, että linjoilla on henkilöitä, ketkä ei vielä ennestään tunne Simheä, niin miten ihan pähkinänkuoressa vielä kertaalleen tiivistäisitte, että mistä tässä on kyse, jos pitäisi hyvin lyhkäisesti kertoa, niin haluatko Hannele vaikka aloittaa? Joo, kiitos. Tuo on viime aikoina ollut entistä vaikeampaa kiteyttää lyhyesti, koska tämä Simhe-toiminta on laajentunut siitä alkuvaiheesta, niin kuin Seppo tuossa hyvin kuvasi, että mukaan on tullut paljon näitä työllistymisen näkökulmia enemmän ja enemmän, mutta oikeastaan sanoisin itse, että Simhe on ohjausta ja koulutuksia sellaisille, lähinnä ohjausta sellaisille henkilöille, joilla on akateeminen tausta sieltä kotimaasta, hän on ulkomaalaistaustainen ja muuttanut Suomeen eri syistä ja hänellä on akateeminen koulutus, mutta hän ei oikeastaan tiedä, että mitä se hänen koulutuksensa tarkoittaa täällä Suomessa, että minkälaisiin töihin hän voi hakea, pitääkö hänen kouluttautua lisää, missä hän voisi kouluttautua lisää. Että yleensä näillä ohjattavilla ei ole oikeastaan kovin paljon tietoa edes suomalaisesta korkeakoulujärjestelmästä, edes miten korkeakoulun haetaan tai yhtään mitään. Että aloitetaan ihan alusta. Ja minusta se on ainakin ohjattavien puheista kuullut, että kun he eivät vielä tiedä mistään mitään, niin heidän on vaikea ottaa yhteyttä mihinkään tiettyyn korkeakouluun, koska he eivät vielä tiedä, että mitä heidän pitäisi tehdä. Ja siinä se Simhe auttaa. Eli tämä on tämmöinen niin kuin yhden luukun palvelu, johon voi ottaa yhteyttä, kun ei vielä tiedä
oikeastaan kovinkaan paljon, mihin hän olisi hakemassa tai mitä hänen pitäisi tehdä tällä hänen hyvällä koulutuksellansa. Mutta tämä nyt ei ollut kyllä lyhyt vastaus, mutta Sepolle puheenvuoro. Joo, tyhjensit jutun, mutta oikeastaan vähän siihen jatkaisin, niin tämä ohjauksen tällainen henkilökohtaisuus ja tapauskohtaisuus, että me SIMHE-palveluissa kyllä niin paneudutaan sen ihmisen tilanteeseen. Maahanmuuttajilla, niin kuin tietysti suomalaisillakin aikuisilla voi olla, on tilanteet on niin erityyppisiä, on erilaista koulutustaustaa, jo valmiita opintoja, erilainen työkokemus niin kuin mietitään sitä, että kannattaako lähteä tutkintoa tunnustamaan, kannattaako uutta tutkintoa vai vaan lyhyillä kursseilla pätevöitymään tai niin kuin lisäkoulutuksella hakemaan sitä osaamista, minkä tyyppisestä koulutuksesta. Tilanteet on niin erilaiset ja tietysti niin ammatitkin, meillä on tietyt laillistamista vaativat ammatit, mutta meillä on sitten paljon muuta. Että paneudutaan ihmisten tilanteeseen ja henkilökohtaisten keskustelun kautta päästään niin kuin asioissa. Joskus se on pitkä polku, me päästään, mutta ainakin oman ajatuksena on, että me päästään joka keskustelussa aina joku askel eteenpäin kohti sitä tavoitetta. Kiitos. Mites kommentoisitte sitä, että miltä SIMHE-palvelujen tilanne tällä hetkellä näyttää siitä näkökulmasta, että löytääkö asiakkaat ja oikeat ihmiset ja esimerkiksi ohjaajana toimivat henkilöt nämä palvelut, että onko ne tunnettuja ja tiedettyjä riittävästi ja miten tätä voisi parantaa? Jos Sepolle heittäisin nyt puheenvuoron. Ei, vähän viittasin tuossa omassa puheenvuorossakin tähän jo, että mun mielestä oikeastaan niin kuin se, että mun mielestä ne ihmiset, jotka meille kuuluu, niin tuleekin on löytänyt meidät. No toki ymmärrän hyvin, että on paljon ihmisiä, jotka ei koskaan kuullut, mutta se on myös totta kai resurssikysymys. Että me ei ainakaan Turussa koskaan edes niin kuin ajateltu, että me lähdetään jollain niin kuin isoilla massoilla kertomaan, koska tämä on niin yksilöllistä ohjausta tilanteessa. Toki semmoisella tiedotuksella ja markkinoille tällä palvelu on, mutta niin kuin halutaan, että kun ihmiset tulee, ja niin kuin sanoin, aika paljon meille tulee ohjattavia tällaista niin kuin vaikka hankkeiden tai eri viranomaisten kautta, että on tietynlainen suodatus jo tehty, että meillä ohjautuu just ne oikeat ihmiset. Aina varmasti parannettavaa on, mutta omasta mielestäni me ollaan sillä tavalla jo lyöty tällä SIMHE, niin kuin Maija taisi mainitakin, on jo tietty brändi olemassa. Mites Hannele? Joo, ihan samat sanat kuin Sepolla, että SIMHE on brändinä niin kuin jo lyönyt itsensä läpi, mutta samaan aikaan sanoisin myöskin, että koska tällä SIMHEllä ei ole sellaista virallista asemaa korkeakoulukentässä, niin olen huomannut, että joka vuosi täytyy ilmoittaa olemassa edelleen, koska monet toimijat ajattelevat, että tämä on varmaankin hanke, joka kohta loppuu. Että se on huomannut, että toimijoille pitää joka vuosi uudelleen niin kuin muistuttaa olemassaolostansa. Nämä asiakkaat kyllä ohjattavat, jotka ottaa suoraan yhteyttä ilman tämmöistä välikättä, niin ne on lukenut nettisivut ja ne tietää ja ne osaa ottaa yhteyttä, mutta tuolla kentällä sitten täytyy vähän muistutella. Ja sitten toinen, mikä on toimijoilla monesti epätietoisuus siitä, että ketkä hyötyy tästä SIMHE-ohjauksesta, että sekin on pikkuinen haaste ollut, että monesti ajatellaan, että koska SIMHE-ohjaaja on sen tietyn korkeakoulun edustaja, niin sitten ohjataan siihen omaan korkeakoulun opintoihin näitä ohjattavia, mutta sehän ei niin ole. Minullakin pääasiassa ohjautuu ihan muualle kuin Karelia ammattikorkeakouluun, että meillä on hyvin
siis toimitan asiakaslähtöisesti, minnekä se asiakas sitten haluaakin ja mikä hänelle on parasta. Niin siinä niin kuin, sitä täytyy aina terävöittää sitten uudelleen ja uudelleen, että palvellaan ihan kaikkia kaikkialle, että ei vaan sinne oman korkeakoulun piiriin. Että tämmöisiä haasteita on huomannut olevan, että kyllä jatkuvaa esilläoloa tarvitaan mun mielestä ainakin täällä meidän alueella. Ja se on, niin kuin Seppokin sanoi, niin resurssikysymys monesti, että kuinka paljon siihen on kulloinkin varaa, mutta tähän mennessä on kyllä pärjätty ihan hyvin, että on saatu asiakkaita ja asiakkaat on löytänyt meidät. Ja Kareliassa sitten tosiaan toimitaan niiden muiden toimijoiden kanssa yhdessä, että SIMHE-ohjaaja on siellä Joensuun kaupungin työllisyystoimijoiden yhteisötilassa aina ohjaamassa myöskin, että sitä kauttakin sitten se laajempi joukko saa tietää SIMHEstä, ettei olla siellä oman korkeakoulun kuplassa pelkästään. Joo, ja sitten mulla olisi mielessä yksi kysymys vielä ennen kuin mennään sitten katsomaan tuota chattia, jonne näyttää tulevan mukavasti kysymyksiä, niin viittasittekin ainakin Seppo jo esityksessä tuohon tulevaisuuteen, mitä näkisitte kehittämistarpeita, niin oikeastaan niistä, miten näette, että SIMHE-palveluja pitäisi tulevaisuudessa vielä kehittää? Jos Seppo, aloitatko sinä vaikka vielä? Joo, joo, niin kuin tuossa muutamia juttuja, tämä työllistymisnäkökulma ja se en tiedä, onko se painotus, mutta kuitenkin sitä itse ainakin henkkohta kaipaisin ja olen ymmärtänyt meidän SIMHE-ohjaajien keskustelussa myös muut kaipailee sitä semmoista ehkä työotteen jonkin asteen muuttamista, mutta en osannut oikeastaan lisätä siihen, mitä mä siinä mun esityksessä puhuin, mutta tärkeää, tarpeellista, että niin kuin just tämä, että kaikki muistaa, että vaikka me tehdään Turun yliopistossa töitä, niin me ei niin kuin olla rekrytoimassa opiskelijoita Turun yliopistoon, vaan opiskelijan ehdolla, ja se semmoinen niin kuin kirkkaana, niin kuin tietysti kaikessa ohjauksessa kirkkaana mielessä pitäminen, että mikä on sen asiakkaan tai ohjattavan tilanne ja mikä reitti on hänelle se paras. Tuossa nyt ehkä tulevaisuuden jonkun verran se, että meillä on kohderyhmänä, mä puhun ohjaukseen tulevista, mutta yksi iso kohderyhmä varmasti olisi myös, että me koulutetaan ja ohjataan tällaisia ihmisiä, jotka tekee töitä vaikka sitten hallinnossa tai viranomaistahoissa, kaupunkien organisaatioissa, niin meillä on kuitenkin osaamista vaikka tutkintojen tunnustamiseen liittyvää tai ohjausosaamista, niin voitaisiin ottaa ehkä sitä kohderyhmää myös siinä tämmöisen tietynlaisen tiedon jakamisen tai koulutuksen kautta. Tuleeko Hannelelle vielä? Joo, tulevaisuudesta just vähän niin kuin sanoinkin tuossa, että pikkusen on vielä semmoinen kirkastamisen paikka, että mitä tämä SIMHE, ketä se palvelee ja mitä se tarkoittaa. Ja koska meillä ei vielä ole sitä semmoista virallista asemaa korkeakoulussa, nythän tietysti kun niitä SIMHE-korkeakouluja on enemmän ja enemmän, niin tämä auttaa asiaa, mutta jotenkin tämä on hyvin monipiippunen juttu, mitä SIMHE tarkoittaa, ja siihen niin kuin vielä semmoista selkeyttä toivoisin lisää tulevaisuudessa. Ja nämä tämmöiset webinaarit kyllä auttaa sitä asiaa, että keskustellaan, mitä se SIMHE tarkoittaa. Mutta tämmöisiä ajatuksia ei oikeastaan muuta. Joo, hei, kiitokset, ja sitten voitaisiin siirtyä tänne chattiin tulleisiin kysymyksiin, ja itse asiassa tuo ensimmäinen koskien, että kuinka SIMHE-korkeakoulut valitaan ja miten on mahdollista päästä SIMHE-korkeakouluksi, niin ajattelin, että jos Maija haluaisit siltä osin
vastata tuohon kysymykseen? Joo, kiitos. Se on toki hyvä kysymys, että mehän on lähdetty anteeksi, täällä Suomessa tätä toimintaa kehittämään korkeakoulujen ja OKM:n johdolla silloin vuosina 2015-2016, jolloin enemmän Suomeen tuli turvapaikanhakijoita ja tarve yhtäkkiä sitten näyttäytyi sellaisena, että täytyy jotain uusia ratkaisuja ja uusia tapoja tuoda sitten korkeakouluihin toimia tässä kentässä. Ja silloin Jyväskylän yliopisto ja Metropolia ammattikorkeakoulu aloitti tämän toiminnan niin kuin kokeilemisen ja kehittämisen. Et varmasti siinä, että miten nyt sitten eri korkeakoulut on tähän rooliin päätyneet, on toisaalta kyse siitä korkeakoulun niin kuin omasta aloitteellisuudesta. On korkeakouluja, joissa on haluttu tämän tyyppiseen kehittämistyöhön syystä tai toisesta satsata, mutta että toki tässä on niin kuin ollut tärkeää kehittää tämmöistä korkeakoulujen verkostoa ja varmistaa se, että on niin kuin alueellista kattavuutta, erityyppisiä korkeakouluja mukana kehittämässä tätä että käytännössä sitten SIMHE-korkeakouluksi ryhtyminen on korkeakoulun johdon ja OKM:n opetus- ja kulttuuriministeriön välinen sopimusasia, eli näissä säännöllisissä sopimusneuvotteluissa tämän tyyppisistä profiloitumisista ja satsauksista sit myös niin kuin taloudellisessa mielessä sovitaan. Mutta että niin kuin tässä on hyvin mun mielestä Hannelen ja Sepon alustuksissakin käynyt ilmi se, että tavallaan varmasti niin kuin nämä palvelut on laajasti tärkeitä niin kuin Suomessa kaikkien korkeakoulujen näkökulmasta ja se, että onko korkeakoulu SIMHE-korkeakoulu vai ei, niin ei tavallaan sulje ollenkaan pois sitä, etteikö niin kuin yksittäiset asiakkaat, opiskelijaksi haluavat voisi tätä palvelua niin kuin saada. Että se ei niin kuin ole siinä mielessä ollenkaan rajaavaa niin kuin asiakkaan näkökulmasta. Ja niin kuin tässä itsekin yritin sitä tuoda esille, että varmasti yhteisenä tavoitteena on se myös, että kaikissa meidän korkeakouluissa pystyttäisiin niin kuin näihin kysymyksiin vastaamaan ja se SIMHE-korkeakouluissa tehty kehittämistyö sitten olisi hyödynnettävissä myös muissa korkeakouluissa, mutta että varmasti on niin, että Suomen kokoisessa maassa ihan jokainen korkeakoulu ei voi niin kuin, tai ehkä pystyy niin kuin profiloitumaan juuri tämän aihealueen niin kuin kehittäjänä ja asiantuntijoina, ja varmaan on hyväkin niin, että osa satsaa tähän ja toiset sitten enemmän ehkä hyödyntää sitä hedelmää, mitä näissä niin kuin tietyissä korkeakouluissa sitten tämän työn osalta kehittämisen näkökulmasta tehdään. Mutta että lyhyesti sanottuna tämä SIMHE-korkeakouluna toimiminen on niin kuin korkeakoulun johdon ja OKM:n välinen neuvottelukysymys ja sopimuskysymys, ja sitä kautta sitten tähän niin kuin verkostoon mukaan tullaan. Ja tämä on kasvanut tosiaan nyt koko ajan sieltä vuodesta 2016. Ehkä tämä tähän keskusteluun. Joo, kiitos Maija. Näin, että chattiin meillä on SIMHE-kollegoja siellä chatissa myös vastailleet jo kysymyksiin, mutta katsoin, että tuossa olisi ainakin ne kaksi kysymystä, joita nostaisin Hannelelle ja Sepolle koskien työttömien työnhakijoiden mahdollisuutta SIMHE-palvelujen piiriin ja ohjaukseen, ja sitten toisaalta tuo yhteistyö korkeakoulun sisällä urapalveluiden kanssa. Niin ne kaksi kysymystä oikeastaan vaikka Hannelelle, jos sinulle nyt ohjaisin ensimmäisenä vastaamaan ja Seppo voi sitten jatkaa. Kiitos. No ensinnäkin sanon, että itse en ole käännyttänyt ketään pois ovelta, mutta sitten jos on työtön työnhakija, niin kuin nämä meidän asiakkaathan ovat, ohjauspalveluasiakkaat pääasiassa ovat juuri työttömänä olevia maahanmuuttaneita, akateemisesti koulutettuja, ja meille Karelian ammattikorkeakoulun suuri osa asiakkaista tulee nimenomaan sieltä kuntakokeilusta tai TE-palveluiden kautta. Eli heidän kanssa on kyllä yhteistyö hyvää ja parantunut vuosi vuodelta, että he tietävät kyllä, että SIMHE-ohjaajalla on se asiantuntemus, kun on kysymys
korkea-asteen koulutuksesta ja tällaisesta korkeasti koulutetusta, että heille on kyllä viety se viesti, että heidän ei tarvitse tietää kaikkea, vaan me olemme se taho, joka tietää sitten tutkintojen tunnustamisesta ja rinnastamisesta tai ylipäätänsä korkeasti koulutettujen asioista. Että kyllä ne ovat nimenomaan nämä TE-palveluiden asiakkaat niitä meidän asiakkaita silloin, kun heillä on kysymys korkea-asteen koulutuksesta. Joo, mä voin kompata Hannele tässä, että ei tosiaankaan ole se niin kuin tilanne, että välttämättä ei tiedetä siinä kohtaa, kun lähdetään näitä koulutuspolkuja miettimään, että mikä se työmarkkina-asema sillä hetkellä on. Että se ei ole niin kuin se meidän oleellinen juttu. Mutta jos tulee kysymyksiä, mitkä liittyy sitten työttömyysturvaan ja näihin, niin toki niihin annetaan se ohjaus, joka kyseisellä ohjaajalla on, mutta tietysti ne työttömyysturva-asian päätökset sitten tehdään siellä TE-toimistoissa ja hallinnossa. Vaikka meilläkin esimerkiksi on ihmiset, jotka tulee ohjaukseen, he täyttää tällaisen esitietolomakkeen, mutta siinä ei nyt välttämättä millään tavalla tule se tämän hetken työtilanne, että oikeastaan se keskustelun myötä sitten se niin kuin tarkentuu asiat. Että kyllä me aika vahvasti ollaan siihen koulutusohjauksen kuitenkin siitä, että miten se aiempi koulutus, mikä se on ja millä tavalla se niin kuin mätsää suomalaiseen yhteiskuntaan, mitä pitää opiskella lisää tai mitä polkuja mahdollisuuksia on. Ne on kuitenkin semmoinen keskeisiä. Mutta kokonaisvaltaistahan tämä työ, kun ihmisen kanssa tehdään työtä, niin siinä sitten keskustelussa nousee sitten työmarkkinatilanteet ja moni muukin asia, että mikä on sitten niin oikeastaan mahdollista sitten se edetä, että kaikki pitää ottaa huomioon, että onko perhetilanne ja onko mahdollisuus muuttaa toisella puolella Suomea tai kaikkea tämän tyyppisiä asioita pitää pohtia. Ja ohjataan sitten tietysti taas eteenpäin niihin tahoihin, jotka pystyy niihin asioihin antaa vastauksia, tarkempia vastauksia. Joo, kiitos. Mitäs tuo urapalveluiden kanssa yhteistyön tekeminen, jos Seppo haluaa? Kysymys oli Sepolle, mutta Hannelellekin toki mahdollisuus vastata tähän. Joo, aika pientä yhteistyötä on. Se on ollut varmasti yksi sellainen asia, mitä mä olen monen kertaan miettinyt, että niin kuin korkeakoulussakin pitäisi, että meillä on viritelty alumni-toiminnan puitteissa ja tämän tyyppisiä, että niin kuin vaikka Turun yliopiston KV-maisteriohjelmien, niin kuin mainitsin, niin heitä on meidän ohjauksessa mutta tämä on ihan hyvä semmoinen vinkki, että täytyy tämä asia vielä laittaa. Toinen seikka on sitten taas, että me niin tunnetaan ihmisinä niitä siellä rekryssä, niin sen tyyppinen verkostoitunut ihan niin semmoinen meidän SIMHE-palveluiden ja rekryn voisi sanoa virallinen yhteistyökuvio, niin sitä ei ole mihinkään niin löyty lukkoon. Hannele voisi vielä jatkaa tuohon, että meillä Kareliassakin on urapalvelut, mutta se on lähinnä tarkoitettu sitten meidän omille opiskelijoille. Ja kun taas SIMHE toimii sitten niin kuin meidän korkeakoulun ulkopuolisille maahanmuuttaneille, toki yhteistyötä ja keskustelua tehdään ja entistä enemmän todennäköisesti tulevina vuosina, että niin kuin, hyödynnetään toinen toisiamme ja toimitaan enemmän ja enemmän yhdessä, mutta se ero tällä hetkellä on ollut, että uraohjauspalvelut on ollut enemmän sitten meidän omille opiskelijoille, eikä me sitten SIMHE-ohjaajat ole sotkeuduttu sitten siihen. Tämmöinen rajaveto, mutta todella niin kuin entistä enemmän SIMHE-ohjaaja käsittelee näitä työllisyyskysymyksiä ja työllistymistä ja uraohjausta, mutta kohderyhmä on pikkusen eri kuin sitten meidän korkeakoulu-urapalveluilla.
Joo, kiitokset näistä. Näin tuolta chatista, että siellä oli kysytty, että mitä kautta sitten oikeastaan löytää nämä yhteystiedot, ja oli kiitos jaettu sinne jo. Niitä on koottu sekä meillä Opetushallituksen verkkosivuilla, tietysti korkeakoulujen omat ne verkkosivut on se tärkeä tietolähde, ja sitten on näitä Facebook-ryhmä esimerkiksi, jonka kautta pääsee sitten tiedon lähteelle, niin en nähnyt varsinaisia suoria kysymyksiä, mutta jatketaan ihmeessä keskustelua siellä chatissa näistä aiheista, ja katsotaan sitten, että jos jää vaikka tästä webinaarin aikana joku kysymys vastaamatta, niin voidaan palata sitten jälkikäteenkin siihen asiaan, mutta oikeastaan tässä webinaarin rakenteessa nyt sitten ollaan päästy tämän ensimmäisen osion loppuun, eli tätä perustietoa SIMHE-palveluista, ja jatketaan sitten sen valmentavan koulutuksen teemalla tämän tauon jälkeen, ja lämmin kiitos nyt Sepolle ja Hannelelle näistä esityksistä, eli pidetään 10 minuuttia taukoa, ja sitten palataan sen valmentavan koulutuksen teemalla. Voitte pysyä tässä linjoilla, ja sitten hei, tervetuloa takaisin tauolta, ja siirrytään nyt tosiaan tämän webinaarin toiseen teemaan, eli valmentaviin koulutuksiin. Ja meillä on 4 SIMHE-korkeakouluedustajan joukko tässä valmistautunut kertomaan valmentavista koulutuksista niin ammattikorkeakoulujen kuin yliopistojenkin näkökulmasta. Ja on sovittu, että voidaan ottaa kysymyksiä sitten sieltä chatista tässä tämän 4 puheenvuoron jälkeen. Ja ollaan varattu niihin siinä aikaa, mutta toki, kuten jo todettua, niin voidaan siellä chatissakin jatkaa keskustelua tai palata ihan jälkikäteenkin, jos jäisi jotain kysymyksiä vielä vastaamatta, eli kirjatkaa niitä ihmeessä sinne. Mutta voitaisiin siis mennä näihin puheenvuoroihin, ja aloitetaankin ihan tutun kollegan kanssa, eli Hannele Niskanen Karelia ammattikorkeakoulusta jatkaa sitten vielä tätä valmentavien koulutuksien teemasta, eli oikeastaan Hannele, niin annan puheenvuoron sinulle. Kiitos. Että saisinko sen vielä sitten seuraavan diaan? Kiitos. Joo, eli kerron nyt tässä alussa hieman yleisesti ammattikorkeakoulussa järjestettävistä valmentavista koulutuksista, ja sitten sen jälkeen vähän minkälaista se meillä Karelia ammattikorkeakoulussa on ollut. Ja tosiaan ammattikorkeakoulussahan tämä korkeakouluopintoihin valmentava koulutus maahanmuuttajille niin on aika lailla vakiintunut koulutus. Sitä on järjestetty jo useissa ammattikorkeakoulussa vuodesta 2010, ja tälläkin hetkellä sitä on hyvin monessa ammattikorkeakoulussa. Ja tämä koulutus on avoimen ammattikorkeakoulun koulutusta yleensäkin näissä ammattikorkeakouluissa. Eli opiskelijat saavat avoimen ammattikorkeakoulun opintopisteitä siitä suoritetusta koulutuksesta. Ja näiden valmentavien koulutusten tavoite on valmentaa opiskelemaan suomenkielisissä korkeakouluopinnoissa. Ja siitä syystäkin sitten tämä suomen kielen lähtötaitotaso on B1, jotta se sitten kerkisi kehittyä sinne tarvittavalle tasolle sitten koulutuksen lopussa. Nämä koulutukset on yleensä 6 kuukauden pituisia ja laajuudeltaan 30 opintopistettä. Ja siinä ajassa sitten tavoitteena on, että suomen kielen taito kehittyy sinne B2-tasolle, joka on ammattikorkeakoulussa se taso, millä pärjää sitten koulutuksen aikana suomen kielellä. Näitä ammattikorkeakoulujen valmentavia koulutuksia on monialaisena järjestettäviä sekä koulutusalakohtaisina. Eli monialaiseen voi sitten osallistua kaikille aloille hakijoita tai kaikkien alojen edustajia, tai sitten on näitä koulutusalakohtaisia, joka voi olla esimerkiksi sosiaali- ja terveysalan valmentava koulutus tai tekniikan valmentava koulutus. Niitäkin on useissa ammattikorkeakouluissa.
Lisäksi tätä koulutusta järjestetään sekä lähiopetuksena että verkossa. 2019 Metropoli-ammattikorkeakoulun hallinnoima Valmentavasta valmiiksi -hanke oli, ja siinä sitten luotiin tällaiset suositukset valtakunnallisesta opetussuunnitelmasta. Ja suurin osa ammattikorkeakoulusta, jotka järjestää tätä valmentavaa koulutusta, niin noudattaa tätä opetussuunnitelmasuositusta. Ja tuossa oikeassa reunassa on tämä nykyinen opetussuunnitelma, mitä siellä pitää sisällään. Ja samaten sitten tässä valmentavasta valmiiksi -hankkeessa laadittiin suositukset hakukelpoisuudesta. Hakukelpoisuudesta näihin koulutuksiin tämän suositusten mukaisesti on toisen asteen suorittaminen joko Suomessa tai ulkomailla tai ulkomainen korkeakoulututkinto ja sitten tämä B1-tasoinen suomen kielen taitotaso. Ja samaten sitten siinä hankkeessa laadittiin suositukset erillishausta, josta kerron vähän myöhemmin. Ja nämä suositukset on sitten Karvin hyväksymät suositukset, ja tämä auttoi paljon, että saatiin tämmöinen yhteinen opetussuunnitelma, koska sitten se auttaa niin kuin yhtenäistämään tätä valmentavaa koulutusta ja sitten erityisesti auttaa sitten tässä erillishaussa, että kun on yhteinen opetussuunnitelma, niin ne on sitten verrattavissa toisiinsa. Näitä valmentavia koulutuksia kun löytyy eri ammattikorkeakoulusta, niin niistä sitten löytyy tieto tuolta opintopolku.fi-sivuilta. Ainakin suurin osa koulutusta järjestävistä ammattikorkeakoulusta on laittaneet nämä koulutustietonsa tuonne opintopolkuun, ja sieltä opintopolku.fi-sivuston sieltä vanhemmalta puolelta ainakin löytyy tällä nimellä korkeakouluopintoihin valmentavaa koulutus maahanmuuttajille, niin sieltä löytyy sitten ne sillä hetkellä haussa olevat koulutukset. Ja tuossa alhaalla on toi verkkosivut valmentava koulutus.fi, niin sieltä sitten löytyy nämä opetussuunnitelmasuositukset myöskin ja tiedot tästä valmentavasta koulutuksesta, että sinne kannattaa kyllä käydä vierailemassa, jos tämä on tuntematon joillekin. Ja tosiaan tuolla koulutuksessa se pääpaino on siinä suomen kielen vahvistamisessa, eli siellä on 15 opintopistettä sitä suomen kieltä. Sitten siellä on valmiudet korkeakouluopintoihin, jossa sitten sisältönä on opetusmenetelmät ja yleensäkin se, miten korkeakoulussa opiskellaan Suomessa. Ja sitten siellä on matematiikka, johon sisältyy myöskin suomen kielen opettajan tuki. Ja sitten englanti. Ja nyt voisin ottaa seuraavan dian sitten. Eli minkälainen tämä valmentava koulutus on Karelia ammattikorkeakoulussa, niin meillä tämä aloitettiin 2018. Ja se on tosiaan 6 kuukauden pituinen ja 30 opintopisteen laajuinen. Ja meillä tämä koulutus on monialainen, eli sinne voi kaikkien alojen edustajat tai kaikille aloille hakevat niin kuin hakeutua. Ja meillä on toteutustapa lähiopetus pääasiassa. On lähiopetus, mutta sitten tietysti koronapandemian aikaan jouduttiin olemaan myöskin verkossa. Meillä ja myöskin muissa ammattikorkeakoulussa valitaan opiskelijat valintakokeilla, jossa sitten testataan tuo kielitaidon lähtötaitotaso ja sitten myöskin motivaatio ja sitten sen koulutussuunnitelman realistisuus, että pystyykö opiskelija sitten suorittamaan tämän koulutuksen. Ja meillä on tosiaan tuo valtakunnallinen opetussuunnitelma käytössä. Ja opetuksesta niin meillä nämä opetusmenetelmät ja toteutus myötäilee sitä, mitä yleensäkin korkeakoulussa on. Eli esimerkiksi opiskelijoiden tämä lukujärjestys on samalla järjestelmällä kuin sitten korkeakouluopiskelijoiden lukujärjestys. Ja siellä on samalla tavalla kuin korkeakouluopiskelijoilla niin paljon itsenäistä työskentelyä ja sitten siellä on tehtäviä, ryhmätyöskentelyä. Käytetään paljon verkossa olevaa oppimisympäristöä myöskin ja niin edelleen, että kaikki käytössä, mitä sitten muutkin korkeakouluopiskelijat käyttää.
Meillä Kareliassa on tämän opetusryhmän ulkopuolella tapahtuvaa uraohjausta myöskin. Sitä tietääkseni ei kaikissa korkeakoulussa tai kaikissa valmentavissa koulutuksissa ole, eli meillä otetaan ihan henkilökohtaisesti jokainen opiskelija ohjattavaksi ja ohjataan sitten niille oikeille urapoluille tämän koulutuksen jälkeen. Ja sen lisäksi meillä on sitten kummiopiskelijatoiminta, joka on samantapainen kuin tutor-opiskelijatoiminta näille tutkinto-opiskelijoille, mutta siellä on meidän korkeakoulun opiskelijoita auttamassa näitä valmentavan koulutuksen opiskelijoita niissä opintoihin liittyvissä asioissa, mahdollisesti uravalinnoissa sekä myöskin vapaa-ajan toiminnassa. Että he järjestävät heille erilaisia tapaamisia ja muuta toimintaa. Sitä kummiopiskelijatoimintaa meillä järjestää sitten Karelian ammattikorkeakoulun opiskelijakunta POKA. Nämä opiskelijat, mitä tässä valmentavassa koulutuksessa meillä on, niistä enenevässä määrin jatkaa opintojansa tutkinto-opintoihin, joko Kareliaan tai sitten muihin ammattikorkeakouluihin tai myöskin yliopistoon on muutamia mennyt. Tai sitten täydentävät opintojansa avoimen korkeakoulun opinnoissa. Ja sitten on myöskin niitä, jotka eivät hae mihinkään opiskelemaan, vaan ovat tulleet hakemaan sitä kielitaidon vahvistamista työelämää varten. Tämä onkin tunnusomasta sitten tälle valmentavalle koulutukselle, että sinne hakeutuu sitten paljon sellaisiakin, jotka eivät saa sitä P1-tason yläpuolella olevaa suomen kielen opetusta muualta kuin sitten tästä valmentavasta koulutuksesta, että se kotoutumiskoulutuksen suomen kielen opetushan päättyy sitten siihen B1-taitotasoon ja sen jälkeen ei ole kuin sitten lyhyitä kursseja olemassa, mutta tämä valmentava koulutus on sitten hyvä myös sellaisille. No sitten tästä lähiopetuksesta, niin meillä Kareliassa on valittu tämä lähiopetus, joka on todettu erittäin hyväksi, koska on todettu, että siinä sitten opiskelijat sitoutuvat hyvin niihin valmentavan koulutuksen opintoihin, että meillä se läpäisyaste on hyvin suuri, eli suurin osa opiskelijoista suorittaa sen koulutuksen loppuun asti. On äitiyslomalle jääneitä tai sairauslomalle jääneitä tai töihin päässeitä, mutta suurin osa suorittaa ihan loppuun asti. Ja valtakunnallisestikin ihan hyvät tulokset meillä on tässä ollut. Ja sitten toinen etu siinä on sitten tämä ryhmään kuulumisen tunne. Monethan näistä maahanmuuttaneista, heillä ei ole semmoista sosiaalista verkostoa muodostunut vielä Suomessa. Ja tämä ryhmä on heille erittäin tärkeä, että he tapaavat joka viikko toisensa. Ja sitten integroituminen korkeakouluyhteisöön, koska meillä on lähiopetus, niin he sitten tapaavat niitä muita korkeakouluopiskelijoita kuin tämän valmentavan koulutuksen omaa ryhmänsä, niin sitten siellä ruokatunneilla, välitunneilla ja tapahtumissa, että he ovat osa sitä meidän korkeakouluyhteisöä ja se on koettu kanssa myöskin erittäin hyväksi. Ja sitten he tutustuvat näihin muihin tutkinto-opiskelijoihin siellä väliajoilla, vapaa-aikoina ja sitten myöskin tähän tutkinto-opetukseen, että siihen valmentavan koulutukseen kuuluu sitten myöskin sellaista, että he käyvät kuuntelemassa näitä oppitunteja, joita järjestetään tutkinto-opiskelijoille. Ja sitten tämä kielen oppimisen vahvistuminen, että monet heistä sanovat, että se kielen oppiminen vahvistuu, kun on läsnä. Jouduttiin silloin pandemian aikaan olemaan verkossa ja se onnistui kyllä ihan hyvin muuten, mutta sitten monet kertovat jälkeenpäin, että he olisivat oppineet paremmin kieltä, kun se olisi ollut lähiopetuksena, mutta luulen, että tämä on myöskin yksilöllistä, että toisille sopii enemmän sitten tämmöinen lähiopetus ja toisille sitten se verkko-opetus. Sitten tuossa oikealla puolella on näitä meidän Karelian ammattikorkeakoulun päällimmäisiä tavoitteita tästä koulutuksesta, eli sujuvat siirtymät valmentavasta koulutuksesta korkeakouluun. Ja tässä me on sitten myöskin
järjestetty tällainen erillishaku tutkinto-opintoihin valmentavan koulutuksen suorittaneille. Ja kerron tuossa vähän myöhemmin siitä sitten. Sitten lisäksi meillä Karelian ammattikorkeakoulussa on myöskin panostettu siihen, että tuolta toisen asteen ammatillisesta oppilaitoksesta on sujuva siirtyä sitten tänne valmentavan koulutuksen kautta korkeakouluopintoihin. Meillä on yhteistyö ammattiopisto Riverian kanssa sillä tavalla, että Riverian opiskelijat voivat sitten opintojensa loppuvaiheessa suorittaa tämän valmentavan koulutuksen osana sitten heidän ammattiopiston opintojensa. He saavat hyödyntää nämä valmentavan koulutuksen opintopisteet sitten sinne ammattiopiston opintoihin ja sitten sitä kautta sitten voivat jatkaa myöskin tuonne Kareliaan. Ja vielä viimeinen dia tästä erillishausta, niin ihan lyhyesti. Tosiaan Kareliassa otettiin käyttöön erillishaku, joka on sellainen, että valmentavan koulutuksen opiskelijat voivat hakea Karelian ammattikorkeakouluun sen valmentavan koulutuksen opintojen perusteella, eli valintaperusteena on sen valmentavan koulutuksen opintomenestys. Siinä ei ole sitten valintakoetta ollenkaan. Ja Karelia tätä alkoi toteuttaa ensimmäisenä ja perästä tulee sitten muita ammattikorkeakouluja ja sitten myöskin muut ammattikorkeakoulut ovat muulla tavalla helpottaneet sitä pääsyä tutkinto-opintoihin. 2021 meillä 7 opiskelijaa pääsi tämän erillishaun kautta Karelian ammattikorkeakoulun tutkinto-opiskelijaksi ja nyt viime keväänä sitten 8 opiskelijaa on päässyt tämän erillishaun kautta tutkinto-opintoihin Karelian ammattikorkeakouluun. Mutta tässä oikeastaan tämä Karelian osuus. Kiitos Hannelle. Ja sitten päästän Kukka-Maria Raatikaisen Savonian ammattikorkeakoulusta kertomaan erityisesti verkkototeutuksena toteutetusta valmentavasta. Olepas hyvä. Kiitos Sini ja Hannele. Toimin tosiaan suomen kielen ja viestinnän lehtorina ja lisäksi SIMHE-ohjaajana ja olen ollut valmentavassa koulutuksessa mukana Savoniassa siitä asti, kun sitä on toteutettu, eli 2014 vuonna meillä. Ja toimin pääasiassa Iisalmessa, mutta myös tarvittaessa Kuopiossa ja Varkaudessa. Ja kerron erityisesti tästä verkkototeutuksesta, jonka sisältö on luonnollisesti tämän kansallisten suositusten mukainen, niin kuin Hannele tuossa kertoi, yhteensä 30 opintopistettä. Me ollaan Savoniassa edetty lähitoteutuskokeiluista hybriditoteutusten kautta ihan tähän verkkototeutukseen. Ja siinä verkkototeutuksessa tähän opetukseen kuuluu ihan samalla tavalla ryhmämuotoista opetusta, pienryhmäopetusta kuin yksilöopiskeluakin ihan samalla lailla kuin siinä lähitoteutuksessa, mutta sitten erotuksena, että ollaan tälle linjojen päässä. Ja alussa täytyykin keskittyä tosi paljon siihen digitaitojen vahvistamiseen ja yleensä noin puolet ryhmästä tarvii enemmän semmoisia tukitunteja, jotka sitten helpottaa erityisesti meillä käytössä olevien ohjelmistojen käyttöönotossa. Ja ollaan huomattu, että koska jokaisella opiskelijalla on yksilöllinen ura- ja koulutuspolku ja toiveet ja unelmat, niin ollaan huomattu, että tarvii sitä tutor-opettajan ohjausta vielä enemmän, jota onkin sitten lisätty meidän toteutuksissa, koska ne tehtävät pääasiassa liittyy siihen omaan ura- ja koulutuspolkuun. Ja sitten jos se ei ole vielä selvinnyt, niin sitten on hankala tehdä tehtäviä, niin sen takia sitten tutor-opettaja on vahvasti apuna ja tukena. Tutor-opiskelijat puolestaan kohtaavat valmentavan opiskelijoita, kertovat omia esimerkkejä ja kokemuksia sekä valmentavan koulutuksen suorittamisesta että sitten niistä polku- tai tutkinto-opiskeluista, mihin ovat edenneet valmentavan koulutuksen jälkeen. Ja meillähän pienryhmätyöskentely on Teamsissa ja yleensä se toimii aika hyvin. Alussa tarvii enemmän opettajajohtoisesti olla siinä mukana, mutta sitten pienryhmät toimii sen jälkeen ihan itsenäisesti ja monesti opiskelijat pitää ylimääräisiäkin tapaamisia sen lisäksi, mitä kalenteriin on merkitty. Ja valintakoe meillä luonnollisesti verkossa sisältää Moodle-testauksen siinä esikarsintavaiheessa ja sitten ryhmäkeskustelun verkossa, jossa vielä sitä motivaatiota ja kielitaitoa sitten testataan.
Ja ainakin Savonian lisäksi Metropolialla, kuten tuolla chatissa huomaatte, ja sitten XAMKilla ja Turun AMKilla on verkkototeutuksia ja lähitoteutuksista ja verkkototeutuksista löytyy listausta muun muassa tuolta meidän Savonian verkkosivuilta, että tässä ei semmoista koordinaatiota varsinaisesti ole vielä toistaiseksi ollut. Ja nyt voisi vaihtaa diaa, kiitos Sini. Ja mitä hyötyä nimenomaan tästä verkkototeutuksesta on, niin olen samaa mieltä kuin Hannele, lähiopetuksessa on paljon hyviä puolia, mutta sitten minkä takia verkkototeutus on ollut hyvä, niin muun muassa siksi, että vanhempainvapaalla olevat sekä kauempana kaupungeista asuvat, niin heillä ei ole välttämättä sitä mahdollisuutta opiskella lähiopetuksessa, niin sitten he on sanonut, että onpa hyvä, että on verkkototeutusmahdollisuus ja sen takia meillä onkin paljon opiskelijoita ihan ympäri Suomea. Ja on myös huomattu, että osalle opiskelijoista se verkko toimii paremmin kuin se lähiopetus, eli on saatu ihan palautetta, että verkossa on helpompi puhua, luontevampi jotenkin olla kuin siellä luokassa, eli olla yksilöitä tässäkin. Ja kyllä tullaan verkossakin hyvin tutuiksi. Ollaan semmoinen tiivis joukko, kun työskennellään se 6 kuukautta yhdessä ja saadaan tosi hyviä ystäviä myös niistä osallistujista ja se onkin tosi kiva, että myös me opettajat saadaan aina tutustua uusiin ihmisiin ja olla siinä tukena siinä heidän polulla. Ja myös tästä ollaan samaa mieltä meidän kaikkien Suomen opettajien kanssa, jotka ollaan mukana tässä valmentavassa koulutuksessa, että erityisesti tämä kuulun ymmärtäminen kehittyy paljon tässä verkkokoulutuksessa. Keskeytyksiä toki on samoista syistä kuin Hannele mainitsi myös lähitoteutuksessa, mutta sitten, että miten on päästy eteenpäin, niin esimerkiksi meidän monialaisesta koulutuksesta, jonne ihmiset tulee hyvin erilaisilla taustoilla, niin viime kevään ryhmästä 2 pääsi polkuopiskelijaksi, 3 pääsi tutkinto-opiskelijaksi erillisvalinnan tai kiintiön kautta. Sitten työelämään lähti 2 ja muuhun omaa uraa edistävään koulutukseen sitten lähti ainakin 1 ja sitten 1 henkilö sai eväitä tutkijan uralle ja sitten ihan kaikkia en saanut nyt kiinni tässä syksyn tohinassa, mutta että hyvin on päästy eteenpäin ja vain 1 itse asiassa opiskelijaksi meille Savoniaan, mutta muut on löytänyt sitten oman uransa tai koulutusvaihtoehdon sitten muualta. Ja siis haluan vielä tähän loppuun sanoa, että opiskelija ei siis usein alussa tiedä, että mitä hän itse haluaa ja se suunnitelma selkiytyy tämän 6 kuukauden aikana ja siinä me ollaan ammattilaiset sit tukena ja sitten toisaalta myös vertaiset on tukena siinä niissä keskusteluissa. Ja kannustaisin, jos täällä on henkilöitä, jotka ohjaatte maahanmuuttaneita, joilla on esimerkiksi jo korkeakoulutusta tai jotka haluaa korkeakouluun Suomessa, niin ohjatkaa valmentaviin koulutuksiin. Haku taitaa nyt tällä hetkellä olla vielä siellä vanhassa opintopolussa ja te saatte kaikkien meidän korkeakoulujen ne valmentavat koulutukset sieltä näkyviin, kun laitatte vaan hakusanaksi valmentava koulutus. Ja kyllä tästä koulutuksesta saa sitä itseluottamusta ja varmuutta siihen suomen kielen taitoon ja monia muita hyviä taitoja, joten kannattaa ohjata hakemaan. Kiitos. Kiitos Kukka-Maria. Sitten jatketaan yliopistosektorin näkökulmalla tähän teemaan 2 sellaisen hankkeen ja korkeakoulun edustajan kertomana, jotka tätä toimintaa on kehittäneet, eli Marita Häkkinen Jyväskylän yliopistosta ja sitten Rebekka Nylund Helsingin yliopistosta jatkaa Maritan jälkeen, niin olkaapa hyvät. Joo, kiitoksia ja mukavaa aamupäivää täältä Jyväskylästä. Mä oon toiminut täällä sekä tämmöisenä SIMHE-ohjaajana tämän SIMHE-työn alusta saakka, mutta sitten meillä on Jyväskylän yliopistossa myös tämmöinen Integra-koulutus, josta kerron lyhyesti nyt seuraavassa. Ja saisinko siinä sitten sen ekan? Ihan kiitos. Tosiaan yliopistolaissa ei ihan niin eksplisiittisesti määritellä, kuten ammattikorkeakoululaissa, niin tätä valmentavan koulutuksen tehtävää maahanmuuttajille ja me tässä SIMHE-työssä, kun me 2016 se täällä Jyväskylässä aloitettiin, niin huomattiin sitten ohjauksen myötä,
että tämmöiselle koulutukselle olisi tarvetta ja tosiaan sitten aluksi haettiin OKM-avustusta ja päästiin vuonna 2018 käynnistämään tämä Integra-koulutus yliopisto-opinnot osaksi kotoutumisen polkua. Ja siitä vuodesta lähtien sitten me on päästy toteuttamaan tämä koulutus yhteensä 6 kertaa. Ja tällä hetkellä sitten tätä koulutusta rahoitetaankin tuosta yliopistojen strategiarahoituksen kansainvälisyysohjelmasta. Ja se on sillä tavoin niin kuin vakiintunutta tarjontaa myöskin Jyväskylän yliopistossa. Ja tämä on siis kohdennettu korkeakoulutaustaisille ja kelpoisille maahanmuuttajille. Käytännössä monilla on jo tutkinto siinä vaiheessa, kun he hakeutuvat tähän koulutukseen. Tämä ei ole sillä tavalla alakohtaisesti kohdennettu, vaan henkilöille, jotka hakeutuu ja valitaan, voi olla taustalla käytännössä hyvin laaja kirjo näitä erilaisia tieteenaloja tai koulutusaloja, ja he voivat myös tämän Integra-koulutuksen jälkeen sitten, heillä voi olla tavoitteena eri aloilla niin kuin opintojen jatkaminen tai sitten sillä omalla akateemisella alalla niin kuin työllistyminen tai vaikkapa tieteelliset jatko-opinnot. Koulutusta koordinoi meillä monikielisen akateemisen viestinnän keskus ja avoin yliopisto on tiivissä yhteistyössä. Käytännössä lähes kaikki tämän Integra-opiskelijat yleensä opiskelevat avoimessa yliopistossa joko meillä Jyväskylässä tai muissa avoimissa yliopistossa tai ammattikorkeakouluissa oman koulutusalan opintoja. Ja toki tehdään sitten muutenkin tiivisti yhteistyötä sekä yliopiston sisällä että korkeakouluverkostossa ja myöskin sitten hyvin tiiviisti TE-palveluiden ja esimerkiksi Keski-Suomen työvoimatoimiston kautta. Käytännössä lähes kaikki opiskelijat yleensä ovat joko kotoutumisvaiheessa tai sitten sen jälkeenkin on mahdollista saada tätä työttömyyspäivärahaa näihin opintoihin. Opetushallituksen kanssa me ollaan tehty erityisen hyvää yhteistyötä myös. Meillä on paljon opettajia osallistuu Integra-koulutukseen ja sitten tietysti OKM on keskeisessä osassa, eli tosiaan tämä rahoitus sovitaan sitten aina noissa kausimuotoisissa neuvotteluissa. Mutta tästä sitten vielä edettäisiin pariin seuraavaan diaan nopsaan. Tässä ihan lyhykäiseen tämän Integra-koulutuksen rakenteesta, eli kyseessä on tämmöinen vähän laajempi, hyvin intensiivinen kokopäiväinen koulutusohjelma, 40-45 opintopistettä, kesto noin 9 kuukautta. Ja valtaosa näistä opinnoista koostuu sitten suomen kielen opinnoista ja sitten on myöskin melko paljon akateemisen englannin opiskelua. Meillä ei ole määritelty semmoista niin kuin fiksattua lähtötasoa siihen, kun me rekrytoidaan opiskelijoita, eli he voivat tulla pikkusen eri tasoisilla suomen kielen taidoilla. Sanotaan, että keskimäärin yleensä sitä Suomessa oloaikaa ja suomen kielen opiskelua on taustalla vähintään noin 1 vuosi tai sitten enemmän, että ainakin kommunikointiryhmässä suomeksi onnistuu. Mutta sitten jos suomen kieli on alkutasolla, niin sitten voi näitä oman koulutusalan opintoja, joita voi Integra-aikana opiskella tuonne 10 opintopisteeseen saakka, niin tehdä osittain sitten myös englannin kielellä. Mä itse vastaan tästä ohjauksesta ja neuvonnasta, joka on opintopisteytetty tuohon 5 opintopisteeseen, ja sitten me tuetaan myös IT-osaamista, tehdään myös meidän työelämäpalveluiden kanssa tiivistä yhteistyötä sitten näiden niin kuin urataitojen tukemiseksi. Ja toki sitten tätä kautta niin monet niin kuin etenee ja heillä on tavoitteena Integrassa se, että se tukee heidän hakeutumistaan tämän jälkeen esimerkiksi tutkinto-opintoihin, vaikkapa maisteriopintoihin Suomessa, mutta sitten myöskin omiin akateemisiin jo opiskeltuihin ammatteihin ja ylipäätään sitten yhteiskuntaan ja tänne asuinalueelle ja maahan. Ja sitten on varmasti vielä yksi dia, kiitos.
tähän en mene sen yksityiskohtaisemmin, tiivistän vähän, mutta tässä on esitelty tämän koulutuksen keskeiset elementit, joista sanoisin sen verran, että kaikessa lähtökohtana on se opiskelijan oma koulutuksellinen ja tavoitteellinen ja ammatillinen tausta. Ja sitten me tehdään hyvin tiivistä ohjauksellista yhteistyötä jokaisen opiskelijan kanssa yksilöllisesti. Eli tämmöinen henkilökohtaisen HOPSin jokainen sitten rakentaa ja päivittää sitä Integra-opintojen aikana. Ja sitten toisaalta taas pidetään hyvin tärkeänä sitä, että opiskelijat saavat niin kuin kontakteja ja mahdollisuuksia sosiaalistua paitsi sitten yliopistossa, korkeakoulussa, akateemiseen yhteisöön, mutta myöskin sitten tavallaan tiedostetaan se seikka, että voi olla vähän erityyppisiä niin kuin konventioita ja käytänteitä siellä aiemmassa Suomen ulkopuolessa opiskellussa opinnoissa ja tutkinnossa takana. Eli koulutetaan sitten aika paljon myös näistä akateemisista taidoista ja käytänteistä. Ohjauksessa tehdään paljon yhteistyötä, eli tämä ei ole mitään yksin puurtamista missään nimessä, vaan verkostoissa ja sidosryhmissä ja kannustetaan sitten myös sekä opiskelijoita että sitten juurikin vaikka tämän tapaisilla tilaisuuksilla, niin sitten myöskin tämän työn parissa työskenteleviä kollegoita, että tehdään niin kuin yhteistyötä opiskelijoiden tukemiseksi eteenpäin. Ja siinäpä minun osuus ja sitten siellä on yhteystiedot ja meidän verkkosivu ja sitten siirrän puheenvuoron kollegalle Helsingin yliopistoon. Kiitos. Kiitos. Mä yritän saada vielä kameran auki. Katson meidän ohjelma-aikataulua ja meillä varmasti tuolla meidän opiskelijat jo odottaa kovasti pääsyä ääneen. Ja mennään suoraan tuohon noin ikään. Eli mä olen Rebekka Nyl Helsingin yliopiston opetuksen strategisista palveluista ja kehitän täällä Helsingin yliopistossa nimenomaan kansainvälisten osaajien palveluita ja koordinoin tätä kokonaisuutta. Ja tähän osuuteen kuuluu myöskin nämä meidän akateemiset valmentavat, joista meillä on nyt menossa toinen pilotti, eli Aqua 2 puhutaan. Ja meillä on hyvin paljon samoja elementtejä, mitä on ollut näissä kaikissa muissakin valmentavissa, eli nimenomaan tämä on kohdennettu pääasiassa meillä niin kuin näihin SIMHE-asiakkaille, ja tämä onkin oikeastaan mun mielestä niin kuin tämmöinen SIMHEn selkeä niin kuin jatkumo ja tämmöinen tavallaan palvelukokonaisuus tai palvelupaketti, joka on paketoitu tavallaan tarjoamaan tietylle porukalle vähän ehkä jäsennetymiä ja pitkäkestoisimmin niitä asioita, joiden kautta pääsee sitten paremmin integroitumaan tähän suomalaiseen yhteiskuntaan ja koulutusjärjestelmään ja ennen kaikkea sitten niin kuin työelämään. Ja mennään seuraavaan. Te saatte nämä diat näin. Ja meillä ihan samalla lailla kuin muillakin, niin tässä näkyy justiin, että mitä ne akateemiset valmennettavat sitten, mitä tarvitaan, jotta pystyy sitten jatkamaan täällä opintoja tai sitten vaihtamaan uraa ja kaikki on meillä tosiaan on korkeakoulukelpoisia tai suurin osa korkeakoulututkinnon jo tehneitä. Ja aika monelle saattaa jo riittää se, että jos se on se tutkinto, niin sitten saatetaan tarvita nimenomaan sitä kielitaitoa, että meillä isossa osassa on tämä suomen kielen opinnot. Mutta kun sitten se ei välttämättä ole se ainoa asia, niin sitten meillä on myöskin isona osana on justiin tätä ohjausta ja tuutoritoimintaa ja mentorointia, joiden kautta pyritään sitten niin kuin tukemaan sitä, että onko se että haluan jatkaa sillä samalla alalla ja riittää ehkä se, että hankin sen suomen kielen taidon, vai sitten ja sitä toisaalta näiden oman alan opintojen kautta myöskin vahvistetaan sitä kielitaitoa, että onko se tavallaan se paketti, joka riittää, vai onko sitten tavallaan se, että etsitään joko ihan kokonaan uutta alaa tai sitten ei olla vielä aloitettu niitä opintoja korkeakoulussa. Eli näiden pakettien kautta pyritään sitten
auttamaan opiskelijoita eteenpäin. Ja samalla lailla kuin Integrassa, niin josta ollaan hyvin paljon otettu mallia ja kopioitu, niin meilläkään ei ole ihan ollut semmoinen tarkka se kielitaitovaatimus siinä alussa, ja se on vähän vaihdellut, mutta ollaan huomattu, että selkeästi niin kun, jotta se saavutettaisiin se taso, että pystyy aloittamaan sitten opinnot yliopistossa, niin sitten pitäisi lähteä sieltä B1 selkeästi, että jos se on selkeästi siellä alemmalla, niin sitten se opintojen aikana se suomenkielinen taito ei välttämättä ehdi sitten tulla niin paljon kehittyä. Sitten meillä ollaan todettu, että monissa näillä opiskelijoilla saattaa olla tämä englanninkielinen taito myöskin sellainen, että sitä pitää vahvistaa, ja sitten toisaalta tätä opiskelutaitoa ja itsenäisyyttä täällä itseohjautuvuutta ja tämän tyyppistä, mikä on suomalaisessa korkeakoulumaailmassa hyvin tyypillistä. Ja yhtenä on ehkä sitten myöskin tämmöiset IT-taidot, että jos ne ei välttämättä ole sitten kaikille ihan niin tuttuja, miten täällä suomalaisessa digimaailmassa mennään. Mennään seuraavaan. Näin. Ja meillä tosiaan, mä nostin tähän, niin kun, että meillä on ollut tämä Aqva 1 ja Aqva 2, ja näissä ollaan opintopisteiltään nämä on aika pitkiä, ja opiskelijamäärät on ehkä myöskin meillä ollut sitten tavallaan pääkaupunkiseutua ajatellen, niin meillä on otettu aika isoja sisäänottoja on ollut, eli nyt meillä tosiaan tässä Aqva 2 aloitti 82 opiskelijaa, ja kysyntää olisi ollut varmastikin vielä enemmän. Ja tuo opintojen laajuus tosiaan ehkä riippuu vähän siitä, että kuinka paljon sitten niitä suomen kielen opintoja tulee, että jos lähtee sieltä vähän alhaisemmalta tasolta, niin sitten niitä on enemmän, ja toisaalta sitten saattaa olla vähän enemmän oman alan opintoja. Mennään sitten vielä eteenpäin. Ja mä ajattelin, että se mikä meillä olisi, mikä on tässä ollut myöskin mielenkiintoista, että millaisella taustalla ja miten meille tulee näitä opiskelijoita, niin tässä on yksi dia siitä, että millaisia äidinkielen mukaan meillä on opiskelijat. Eli tässä näkyy selkeästi isoja maita, mutta sitten on myöskin tuo muu ryhmä on yksi iso, että siellä on ihan yksittäisiä opiskelijoita. Ja mennään sitten vielä sen taustan mukaan. Eli tämä myöskin kuvaa sitä, että tämä on aika heterogeenista porukkaa, eli osalla saattaa olla jo tohtorin tutkinto, ja silloin ehkä on tavallaan se, että hankitaanko sitä suomen kielen taitoa ja verkostoja ja miten päästään siinä eteenpäin, vai haluaako kenties vaihtaa sitten alaa vai mikä on sitten tavallaan siinä taustalla. Ja mennään sitten vielä eteenpäin, ja tästä näkyy sitten vielä se, että mille aloille meiltä ollaan kiinnostuneita lähtemään. Ja te tosiaan saatte nämä mun diat, ja sitten tuossa seuraavalla on vielä sitten yhteystiedot, niin päästään näin. Mutta mä en halua puhua tämän pidempään, kun mä katson tuota kelloa, ja mä tiedän, että siellä on meidän upeita opiskelijoita, jotka on huomattavasti parempia kertomaan siitä, että minkä takia valmentavia opintoja kannattaa järjestää. Mielellään vastaan tuolla chatissa minä, ja sitten täällä on myöskin mun kollegoita useampia, niin mielellään kerrotaan, että jos tulee kysymyksiä. Kiitos Rebekka. Ja tosiaan nyt on niin, että ei jää tällaiselle keskustelulle aikaa nyt tästä osiosta, mutta varmasti kollegat voivat jatkaa tuolla chatissa keskustelua ja vastailua, koska nyt päästään sitten sokerina pohjalla tärkeään osuuteen, eli meillä on paneelikeskustelu ja päästään kuulemaan valmentavan koulutuksen käyneiden näkökulmaa ja näkemyksiä tähän toimintaan. Eli meillä on 5 valmentavan koulutuksen käynyttä panelistia täällä paikalla. Pyytäisin teitä laittamaan kamerat päälle, niin päästään aloittamaan keskustelua. Eli oikeastaan ensimmäisenä pyytäisin teitä esittelemään itsenne ja kertomaan, että mihin valmentavan koulutukseen olet osallistunut ja missä tällä hetkellä olet. Onko tämänhetkinen opiskelupaikka esimerkiksi vai minkälainen tilanne tällä hetkellä, niin pyytäisin, jos Seema voisit aloittaa. Kiitos. Hei.
Olen Sema. Osallistuin Savonian valmentava koulutuksen verkko-opetuksen viime vuonna. Ja asun Kuopiossa. Haen työpaikkoja ja postdokin UEFille sekä Valviralle. Ja odotan vastausta nyt. Kiitos. Hienoa kun olet panelistina paikalla. Ja sitten Selahadin Uslu. Hei, olen Selahattin Uslu. Mä olin opiskelija Aqua 1-hankkeessa ja myös otin 5 opintopistettä Savoniasta myös. Nyt olen opiskelija Helsingin yliopistossa. Mun ohjelma on suomen kieli ja kulttuuri. Nyt olen toisen vuoden opiskelija. Kiitokset. Ja sitten jos Aldo Cuevas Salgado voit jatkaa. Huomenta. Nimeni on Aldo. Mä asun Joensuussa ja mä osallistuin viime vuonna MAVA-koulutukseen Savoniassa verkkototeutuksena. Ja sitten minä myös osallistuin Kava-koulutukseen Kareliassa, joka oli tarkoitettu parantaa suomen kieltä työelämässä. Ja sitten minä aloitin insinööriopinnot Karelia ammattikorkeakoulussa. Hei, kiitokset ja hienoa kun olet paneelissa mukana. Sitten Vaishnavi Bankele, jos jatkat. Joo, moi ja huomenta. Mun nimi on Vaishnavi Bankele. Olen Intiassa ja minä valmistuin Integra-koulutukseen Jyväskylän yliopistossa 2 vuotta sitten. Ja viime vuonna opiskelen maisteriksi ohjelma sama yliopistossa ja tällä hetkellä työskentelen tutkimusassistentti Jyväskylän yliopistossa. Kiitos. Joo, kiitokset. Ja sitten viidentenä panelistina Hurje Gens. Ole hyvä. Hei, minä olen Hurje. Olen tällä hetkellä Aquan toisessa koulutuksessa. Koulu jatkuu vielä minulle helmikuun loppuun asti. Mä olen opiskelemassa Aquassa. Joo, kiitokset. Ja tosiaan tärkeää päästä kuulemaan teidän näkemyksiä näistä valmentavista koulutuksista. Niin ensimmäinen kysymys teille kaikille oli se, että mikä merkitys tällä valmentavalla koulutuksella on ollut omalle koulutus- tai urapolulle? Miten näette tämän seikan? Ja ajattelin, että haluaisitko Vaishnavi vaikka aloittaa tästä? Joo, kiitos. Integra-koulutus auttoi minua valmistaa hyvin opiskeluihin. Opin esimerkiksi akateemisen lukemisen, academic reading and academic writing. Ja se auttaa minua nyt teen mun maisteriksi tehtäviä. Kiitos. Ja jos Aldo, haluatko jatkaa tästä? Nämä koulutukset, Kava ja MAVA, auttoivat minulle tosi paljon, koska sain parantaa suomen kielen taitoni. Ja esimerkiksi mä opin tosi paljon matematiikan kieltä suomeksi ja myös mä sain paljon tietoa esimerkiksi työelämän asioista, miten hakea työpaikoihin ja kaikki. Ja se oli todella hyödyllistä minulle, koska mä sain paljon tietoa ja
Mä opin paljon uusia sanoja noista koulutuksista ja se oli tosi mukava. Kiitos. Selahattin, haluatko jatkaa? Mun mielestä Aqua oli tosi erittäin tärkeä mun elämässä, koska kun olen opettanut TE-toimiston suomen kielen kursseja, mä olin niin kuin noin B1 ja mä olin yksi niin kuin vuoden päällä ja korkeakoulut toisen vuoden päällä ja mulla ei ole siltä välillä ja Aqua tuonut niin kuin minut korkeakoulutasolle. Se oli tosi tärkeä. Ja myös toinen hyöty Aquassa oli se, että Helsingin yliopisto järjestää Aquaa ja siinä mä saan tietoa yliopistosta ja myös yliopiston järjestelmästä ihan suoraan yliopiston opettajalta. Joo, ja Hurja, jos jatkasit sitten seuraavana. Joo. Mäkin niin sanoin, että olen Aquassa opiskelemassa, kun mä oon asunut Suomessa 3 vuotta ja opiskelen suomea 2 vuotta ja aloitin Aquaan eli 1 vuotta sitten. Mä sain jo paljon apua Aquasta ja sain Suomi 5 ja 6 kurssi, josta opiskeltaan. Eli opiskellaan participit, lausan vastikkeet ja mun on tarve tai paljon niitä ja sitten mä oon opiskellut siellä englannin kieli ja sitten IT-taidot suomeksi minun on oikeastaan tarve niitä ja sitten yhteiskuntaoppi, joka on jo jatko vielä, kun se ei ole loppunut vielä. Ja mä sain paljon hyötyä tästä opiskelusta, erityisesti ymmärtämään edistyneen kirjoitustehtävän kaikki muut uutiset tai oma elämän ja keskustelutaidot myös sain paljon apua siitä. Lisäksi osallistuin viime vuonna Slovenian järjestämään terveysalan liittyviin keskustelun eli kielikahvilaan. Niitäkin sain paljon hyviä vinkkejä ja arkielämää varten. Siinä se on minulle on tosi hyvä merkitys, suuri merkitys. No, kiitos. Ja sitten Sema. Savonian valmentava koulutus oli hyvä vaihtoehto minulle, koska olin vanhempien lomalla ja osallistuin minun tyttäreni kanssa verkossa. Ja haluaisin työskennellä Suomessa omassa alassani. Sen takia minun pitäisi saada 4 pisteitä 4 osasta. Sen takia suomen kielen kehittämisen varten Savonian valmentava koulutus oli tosi hyödyllistä minulle. Opin paljon uusia asioita, esimerkiksi ammattikorkeakoulun tai yliopiston kulttuureja. Se on erilaista meidän kulttuureista. Ja kiitos Savoniasta. Joo, kiitokset. Sitten kolmantena ja oikeastaan jo viimeisenä kysymyksenä teille olisi se, että mikä valmentavassa koulutuksessa on ollut onnistuneinta tai parasta ja mitä teidän näkemyksen mukaan vielä pitäisi kehittää tulevaisuudessa. Ja tässä ajattelitte, jos haluaisitko Selahattin aloittaa tästä kysymyksestä? Mun mielestä tarve on
suuri. Eli esimerkiksi mun tarinassa mä asun Hämeenlinnassa ja Hämeenlinnassa ei ole semmoista kurssia. Eli Hämeenlinna tarjoaa vaan B1-tasolle asti. Nyt mä matkustan Helsinkiin. Myös Akvan aikana mä matkustin. Mun mielestä joka kaupungissa on tarve ja se auttaa joka maahanmuuttaja ja myös Suomen yhteiskuntaa, koska kun maahanmuuttajat oppivat niin parempi suomen kieli, se vaikuttaa myös Suomen yhteiskuntaan. Kiitos. Kiitos. Haluaisitko Hurje jatkaa? Joo, minusta oli ollut tosi hyvä ja erityisesti IT-taidot, eli vaikka olisi ollut jo perustaidot, pilvipalvelutekstin käsittely tai tietoturva tai muut suomen kielen kielioppi tai kirjoita keskustelukurssit oli tosi hyödyllistä minulle, mutta se olisi hyvä, jos järjestettäisiin enemmän oman alan kurssi. Meillä on vain mahdollisuutta saada 5 tai 10 opistopistettä. Ja se olisi hyvä, jos IT-taidot jatkuu vielä enemmän. Ja mä uskon, että tämä on meidän tarve korkeakoulussa. Ja se olisi hyvä myös joku toinen kieli, eli ruotsi alkamis vähintään, eli A1 tai A2, se voi olla valinnat opinnot, mutta meidän on oikeastaan tarve mun mielestä siitä. Kiitos, tärkeitä huomioita. Ja pyytäisin, jos Aldo, haluatko jatkaa sitten? Joo, nämä koulutukset vastasivat minun odotuksiin, mutta mä suosittelen, että pitäisi olla tai tarjota opiskelijoille lisää IT-taidot ja myös perehdytä myös opiskelijalle lisää puhekielen taitoja, koska se tarvitaan tosi paljon arkielämässä ja opetuksessa ja työelämässä, ja tämä olisi minun suositus. Kiitos. Siinäkin oli tärkeä pointti. Ja sitten Sema, jos jatkat tästä. Joo, minun mielestäni valmentava koulutus on suunniteltu niin hyvin, koska meillä oli matematiikan, englannin kielen ja suomen kielen oppitunteja. Ja mielestäni jopa matematiikan tunnilla minun suomen kielen taitoni on kehittynyt. Ja meillä oli myös ryhmätyötä ja puhuminen aikaa. Ja meillä aina tukea opettajistamme. Ja myös valmentava koulutus oli verkossa, mutta minulla ei ollut teknisen ongelmia tämän aikana. Jos meille tulee teknisen ongelmia, meillä aina kontaktia opettajien tai IT-työntekijöiden kanssa. Ja he tukevat aina meitä. Se oli hyvä minulle. Ja myös meillä oli yksi tehtäviä. Meillä oli paljon tehtäviä,
mutta minun mielestäni artikkelin kirjoittaminen tehtävä oli paras tehtävä, koska haluaisin jatkaa tutkimusta. Se oli tosi hyödyllistä minulle. Kiitos paljon. Ja Vaishnavi, sulla on sitten viimeinen puheenvuoro panelisteista. Kiitos. Joo, meidän Integra-koulutuksena muoto oli tosi hyvä. The format was really good. Se kautoi kaikki akateemisen opintojen osa-alueet. All the topics were covered, which I have been currently using in my master studies. Kurssin markkinointia voidaan parantaa, koska minä ajattelen, että if I would have got to know about Integra course before I actually did, it could have made a lot of difference in my timeline of getting to the goals that I had before having participated in this course. Yeah, thank you. Kiitoksia paljon. Näen tuosta, ollaan käyty nämä ennakkoon valmistellut kysymykset nyt läpi ja päästy kuulemaan näkemyksiä, tärkeitä huomioita valmentavan koulutuksen käyneiden näkökulmasta. Ja huomaan, että chatissa on tullut kiitoksia, että on ollut mielenkiintoista kuulla ja tärkeitä näitä näkemyksiä. Sitten myös Marita Häkkinen kiittelee kaikkia, mutta erityisesti nyt Aldoa nostosta tuosta puhekielen taidoista, että se on tärkeä huomio. Mutta oikeastaan ihan sellaisia suoria kysymyksiä tässä en näe, että oikeastaan tosi lämpimästi nyt haluaisin myös omasta puolesta kiittää panelista ja hienoa, että pääsitte paikalle ja kuultiin teidän huomioita tästä valmentavasta koulutuksesta. Siitä oli tosi paljon hyötyä ja varmasti sellaisia pointteja, jota sitten jatketaan näissä keskusteluissa. Niin suuret kiitokset, niin päätetään tämä paneeli tähän ja itse asiassa päästään sitten päättämään koko tämä webinaarikin. Ja tiedoksi nyt kaikille osallistujille, että tämä tulee tallenteena, niin kuin Maija jo mainitsi, tuonne meidän verkkosivuille pian ilmestyy, laitetaan siitä sitten osallistujille tieto. Tilaisuudessa käytetyt kalvot tulee sinne meidän tapahtumasivulle ja tulette saamaan siitä linkin ja toivottavasti olette myös poimineet tuolta chatista noita tärkeitä tietolähteitä, voidaan niitä myös koota sinne meille verkkosivulle. Mutta nyt tosiaan suuret kiitokset panelisteille ja kaikille puhujille ja osallistujille. Teitä oli runsaslukuisesti paikalla ja tosiaan sanaa saa levittää ja sitten tallennetta ja noita meidän videoita hyödyntää, jos tulee vastaan sellaisia kollegoita, joille SIMHE-palvelut ei vielä ole tuttuja. Niin suuret kiitokset ja oikein hyvää edessä olevaa viikonloppuakin kohta.